Enpä ole tainnutkaan laittaa videota meidän asuinalueestamme. No, lähettyviltä on paljon kuvia. Tämä on tämmönen hiljainen esikaupunkialue. 15-20 kilometriä kaupungin keskustasta. Tuolla on vuori ja siellä on kasvitieteellinen tutkimusalue. Ja runsaasti mukavia kävely- ja patikointireittejä. Tästä kävelemme kujan halki tai kujaa pitkin isolle tielle, jonka varressa on bussipysäkki. Tosin mä en ole bussien aikatauluista tietoinen. Yleensä saan autokyydin tai kävelen rautatieasemalle 3 kilometrin päähän, josta menee sitten pikajuni ja itse asiassa Bangkokiin asti ja Singaporeen, mutta myös muihin kaupunkeihin ja myöskin tuonne Kuala Lumpurin keskustaan menee paikallisjuna. Tämmöstä aluetta. Enimmäkseen kiinalaisperäistä asutusta, mutta myöskin jonkin verran malajeja. Paikallisten mukaan rikollisuus on aika korkea, asuntomurtoja, taskuvarkauksia asemilla. Multa ei ole mitään viety eikä ole mitään negatiivista sattunut. Roskia on aika paljon niin kuin Malesiassa, koska osa roskista on muovipusseissa ja koirat ja linnut niitä roskia levittelee. Olen nähnyt teidän varsilla semmoisia tapauksia. Koulu on tuolla ja koulun takana on pieni ostoskeskusalue, jossa on joitakin kauppoja ja kauppojen luona siellä sillä alueella on torstai-iltaisin iltatori, josta voi ostaa hedelmiä ja vihanneksia suoraan tuottajilta. Ja sieltä saa myös sitä haisevaa tofua.